menee kahden kiveen luota ehkä. Okei. Okay. Siinä tuntuu jotain. Käy katsomassa, että onko tästä. Siellä oli. Yksi vielä. Yksi vielä jossain. Täällä ei kyllä näy mitään. Siellä. No niin. Tulisikohan niistä nyt sitten jonkinlainen kuva? Tuleeko niistä joku kuva? Mm. Joo. Minä huomaan, että sinä hänellä se on ihan hyvällä mallilla sinä. Mutta sitten. Kokeilepa tuota seuraavaksi. Katsotaanpas miltä se näyttäisi. Joo. Siellä tulee. Voisiko sieltä nurkkaan? Tuolla on tuollainen pikku kuva ja kokeilepas tuota tuolla. Siinä. Siinä. Hyvä. Ja sitten vielä kaksi viimeistä. Taitavasti. Vau. Tämä tuli hieno. Mikä meillä, mikä siinä nyt on? Siinä, että on että ampiainen. Ampiainen. Ampiainen sanoo, että sillä on kiire. Kyllä. Ja sillähän on kelloja. Kyllä. Eli joo. Kiireisen ampiaisen siipipöly. Kyllä. Oho. Siinä on se ainesosa. Joo. Ja sillähän tulee tuollaista siipipölyä siipistä. Tiedätkö mitä? No, mutta mitäs? Hmm. Tähän on minulla tuolla mattelaukku. Mattas katsoa. Se on joku näistä. Siinä on jotakin metsään ja luontoon liittyvää kannessa. Väriltään se aine, se siipipöly muistuttaa pilvien väriä, joka löytyy taivaalta. Pilvien väriä? Siinä! Sehän se on! Kyllä! Kyllä! Tässä on kukka. Se on kukka ja sehän on valkoista niin kuin taivaan pilvi. Niin. Laitahan sinne koriin kuulossa ja ottakaa. Muistakaa ottaa. Laitaa ollut koriin se. Joo. Kyllä. Voit laittaa sen tänne lehkan koriin. Kiitos. Kyllä. Ja muistakaa ottaa resepti sieltä. Joo. Myös. Otetaan alkuperäinen resepti myös tänne mukaan.